No niin, nyt on hyvä. Alas vaan. Hyvin menee. Just noin. Hyvä. Käännä vaan sitä selkää siellä alhaalla. Hyvä. Purista, purista. Just. Alas. Ja käännös selkä. Rauhassa vaan, rauhassa vaan. Mä tiedän, että se rupee painaa. Purista vaan. Ja alas. Hyvä, nyt on hyviä. Purista, purista. Hyvä. Hyvä. Alas. Hyvä. Alas. Hyvä. Vielä.